Se on varmaan näin, että kyllä Kärpät kumminkin isomman budjetin johdolla. Nyt on sitten Zoule! Ja siellä se on! Siellä se on, kun Michael Zoule veivaa, peippailee, nauttii ja liruttaa! No mitäs siellä näkyy, että oliko siellä Kärpillä vaan 4 pelaajaa jäällä vai kerkisikö joku lähtee jo vaihtoon? Mutta se 4 pelaajaa alapäin sieltä tulee pois, että oliko se joku vaihtovirhe käsillä, mutta kyllähän toi Zoulen maltti. Siinä jätkiä syöksyneen kärppäpelaajia eteen, niin mikä maltti on siinä ottaa sitten tuo oma tilanne? 4 Joo, jätkää. kyllä, pitää paikkansa. Että onko siellä joku vaihtovirhe tapahtunut, mitä ei kukaan huomannut, että siellä tuodaan vaan hardsporttia tuonne aitiossa, eikä huomata mennä jäälle. Ja ei siellä ainakaan näy. Anttila tulee sieltä viidentenä, mutta hyvin myöhässä. Eikö tässä 4, joo, hän kyllä. Neljäntenä. Kyllä, kärpät pelasi alivoimalla, vaikka ei olisi tarvinnut. Niin kuin jäähyä hirveästi tunnit, testaan alivoimasta ja muuten vaan. Mutta se on huono ratkaisu, kun Zoule on kentällä. Nyt täällä jonkinnäköiset summerit soivat myöskin korviin, eli se tarkoittaako se sitä, että täällä on jonkinnäköinen hälytystilanne hallissa päällä. Kyllä tilanne näyttää siltä, että tässä aletaan ihmisiä vähän poistaa katsomoista, eli se tarkoittaa sitä, että täällä on palohälytys käynnissä ja nyt tulee sitten pikkustoppi jälleen tähän otteluun. Ihan selkeästi, kun selvitellään, onko... Mä kysyn niin, että sitä voi kuulostaa tyhmät kysymykseltä, kun miettii sunkin uraa Turussa ja mitä sä oot jääkiekon eteen tehnyt, mutta kaiken kaikkiaan, niin mitä TPS sulle niin kuin on aina merkinnyt? TPS on siinä oli kyllä joku, ei ollut turkulainen, kyllä mä tykkään, että sanoisin, että TPS on paska. Mutta... Jälkimmäinen minuutti liikkeellä tuosta Saku Salmisen rangaistuksesta. Reunanen ei saa pidettyä kiekkoa hallussa. Nyt tulee Jackin Huhlin maalintaan vastaan ja antaa aika huolimattoman siirron. Menee tyhjiin! Venäläisvahti lähtee seikkailulle ja tästä seikkailusta kiittää Lahden Pelikanse. Se tekee alivoima maalin ja siirtyy 1-0 johtoon. Haastattelussa molempien joukkueiden päävalmentajat Risto Duffa ja Tommi Miettinen. Aloitellaan vierasjoukkueen kanssa. Uusi sukunimi näköjään nykypäivänä. Onnittelut Tommi voitosta. Pelikanssin voittoputki venyy nyt sitten 4 otteluun mittaisiksi. Tommi Niemelä. Anteeksi, Tommi Niemelä. Enää tällä kertaa sillä sukunimellä, mutta joo. No, Sport jatkaa huomenna sitten Jypin vieraaksi Jyväskylään. Mitä haluat erityisesti terottaa joukkueelle ennen huomista? Luistimet. Kiitos Risto. No huomenna tosissaan ottelu sitten Ilvestä vastaan. Onko tästä illasta jotain mukaan vietävissä sinne? No ei tästä hirveästi ole vietävissä. 0 pistettä ja joku tässä mun vieressä on sanonut, että pelaajat. Mailat ja pallo. Mailat ja pallo, joo. Ei siinä. Tää on tämmöstä tämä ammatti. Parhaimmillaan täyttä. Hienoa. Kiitos Risto. Jypä tuli vahvasti eka erään toisessa erässä puolestaan. Jypiltä ote hävisi, Tappara oli vahva. Ja Jypiin koko kauden osa... Maali! Mikä ihmeen maali syntyy tästä! Hups keikkaa! Keskialueelta toimitus Tapparaa maalille ja kiekko reppuun. Jos Teves yllättää nyt kyllä. Ihan jokaisen tekee ensimmäisen maalinsa Suomessa. Ja siinä on hämmentynyttä hymyä nyt Josh Tevesiltä. 1-2 lukemat muuttuvat tulostaululle. Kyllä, Leksi hajalla. No melkein väittäisin, että laittakaa sinne vaikka joku tötterä loppupelin ajaksi. 21 sekuntia on varsinaista peliaikaa jäljellä. Eli jos tätä nyt sitten joudutaan puoli tuntia odottamaan, niin aikamoinen showhan tästä sitten vielä tulee. Ja kyllä se todella niin on, että sitä aletaan sitten ilmeisesti ruuvaamaan pois paikoiltaan ja asentamaan uutta. Joten ei muuta kuin parkkisovellus päälle ja lisää mittariaikaa. Näin se on nähtävä ja tehtävä. Samaan aikaan tämä osa yleisöstä on nähnyt riittävästi ja lähtee nimenomaan sinne parkkipaikalle. Heillä ei ilmeisesti parkkisovellusta ole, vaan pitää mennä kääntämään kiekkoa.